Tervetuloa kuuntelemaan. Tänään puhutaan puukoosta, työkalusta verisen historian kautta nykyaikaan, niin kuin otsikko kertoo. Ja mun tavoitteena on nyt kertoa teille noin 1,5 tuntiin lyhyesti puukon lähihistoria, määritellä mitä on puukko sekä paljon muuta siistiä. Ja tossa on tarkemmin meillä päivän puheenaiheet. Ensin määritellään mikä on puukko, koska tämähän ei ole itsestäänselvä asia. Sen jälkeen me katsotaan vähän kehitystä, noin suunnilleen 1600-luvulta 1900-luvulle, käydään pikkasen alkuhistoriaakin lävitse, eli hypätään sinne 1000-lukuun pikaisesti visiitille. Sitten me katsotaan vähän puukosta populaarikulttuurissa, ja sen jälkeen mennään päivän pihviin, eli käydään lävitte suomalaisia tyyppipuukkoja ja niiden kuuluisimpia valmistajia. Suomessa on, vähän riippuen siitä, kuinka paljon halutaan laskea, niin 7-9 tyyppipuukkoa. Ja neillä on jokaisella hyvin ominaiset noi tunnusmerkit, niin kuin tämä kuvassa oleva Tommi-puukko esimerkiksi. Niin käydään vähän lävitte, mistä tunnistaa ja mistä niitä erottaa. Muutaman mä oon jättänyt sieltä pois, joten koittakaa selvitä. Sitten puhutaan muutamalla sanalla moderneista puukkotehtaista sekä siitä, että miten tuommoinen teknologinen kehitys on vaikuttanut niihin ja minkä takia esimerkiksi mä en pidä Martinin nykypuukkoja enää juuri minään. Ja sen jälkeen voidaan, jos aikaa riittää ja mielenkiintoa riittää, niin voidaan katsella tätä meikäläisen kokoelmaa. Mä oon tuonut tähän omasta kokoelmastani 2, 4, 6 puukkoa. Siinä on kauhavalaasia ja 1 härmäläinen. Voitte sitten arvata, että mikäkin on, mutta ovat kaikki keräilykappaleita yhtä lukuun ottamatta. Ja jos tulee mitään kysyttävää, mietittävää, pohdittavaa, niin keskeyttäkää, kysykää, koska tässä on paljon asiaa ja tämä on tosi informatiivinen paketti, niin tässä ihan varmasti tulee paljon mietittävää. Ja jos ei tule, niin sitten ei tule. Hyvä. Sillä introlla lähdetään katsomaan eteenpäin. Eli niin kuin mä sanoin, määritellään aluksi, että mikä on puukko. Ja tuossa on 2 kuvaa heti ensimmäisenä Museoviraston kuva-arkistosta. Niin jos mä kysyn teiltä tuosta ylemmästä kuvasta, että onko nuo puukkoja, niin kyllä ei. Peukku ylös on, peukku alas ei oo. Nyt saa niinku sanoa ihan omaa mielipidettä. Kaikki sanoo peukku alas, justiinsa näin. Sitten tuossa alla on kuva toisenlaisesta terätyökalusta. Onko ne puukkoja? Peukku ylös, jos on, alas, jos ei. Kyllä. Mistä te tiesitte tämän? Niinpä. Puukko on sillä lailla poikkeuksellinen terätyökalu, että toista täysin samoilla spekseillä olevaa terätyökalua ei ole missään päin maailmaa löydetty minkäänlaisissa kaivannoissa, vaan tämä on pääasiassa Fennoskandialle tyypillinen terätyökalu. Jonkun verran on löydetty Venäjältä vastaavanlaisia metallityökaluja, mutta hyvin vähän. Se on pääasiassa niin kuin Suomi, Ruotti ja Norja, mistä me löydetään puukkoja ja puukon tapaisia työkaluja. Ja kyseessähän on siis sekatyökalu, eli se on laite tai vehje, millä voidaan korvata monta kymmentä muuta erikoisempaa, spesiaalimpaa työkalua. Ja tuossa on mun mielestä aika hyvä määritelmä, tämmöinen yleismääritelmä, että mikä erottaa veitten esimerkiksi vaikka puukosta. Et veittällä voi leikata ja viiltää. Puukolla voit lisäksi vuolla, vasaroida, kaivertaa, jne, hajottamatta sitä työkalua siinä käytössä. Ja toinen tämmöinen hieno ero veitten ja puukon välillä on se, että veittihän muotoillaan aina käyttötarkoitukseen. Nyt te rupeatte miettimään, teillä on japanilaisia kokkiveittiä kotona, teillä on santokua ja teillä on gyotoa ja teillä on sahalaitaasta pikku tomaattiveistä ja teillä on sahalaitaasta leipäveistä. Nämä on kaikki erikoistyökaluja, nämä on yhteen tarkoitukseen tehtyjä. Puukolla sä voit tehdä kaiken sen, mitä noilla äsken sanotulla työkaluilla ja paljon muuta lisää. Se vaan ei välttämättä ole ihan täysin yhtä hyvä, mutta se on riittävän hyvä siihen ja taitavissa käsissä parempi. Sitten toinen on se, että puukon mittasuhteet pysyy lähtökohtaisesti aina samana, riippumatta siitä, että minkälainen se puukko on. Esimerkiksi mulla on tässä näin, on tämmönen 14-senttinen Kauhavan puukko vuodelta 1965. Niin te näette heti nämä mittasuhteet tästä ihan niin kuin paljaalla silmällä. Se on noin 50-50 kahva, 50-50 teräs. Ja sit mä otan tosta isomman puukon,
en tiedä vuotta, niin se on noin suunnilleen 50-50 taas. Noin suunnilleen, ei ole ihan sentin päälle, mutta yksi miehen kämmenen mitta kahvaa, toinen terää ja vähän päälle. Niin nämä mittasuhteet pätee puukossa koosta riippumatta, kun taas veitteessä nämä mittasuhteet voi vaihdella tosi paljon riippuen siitä, mihinkä sitä käytetään. Konditorin veitteessä on 30 senttiä terää ja sen verran kahvaa, että sä saat siihen puolikkaan käden verran. Ei puukossa tällainen olisi mahdollistakaan. Se ei ole silloin puukko. Ja tuossa niin kuin mainittiinkin, että pieniä muutoksia kuitenkin on esimerkiksi niin kuin vuolupuukko versus ilvespuukko versus vallesmanni. Että vuolupuukossa on aina pikkasen pienempi terä, ilveksessä vähän pitempi ja vallesmanni on poikkeuksellisen pitkä, mutta vallesmanni on myöskin erikoispuukkotyyppiä. Seuraava oleellinen asia, mikä puukosta pitää sanoa, on se, että se ei ole verityökalu, se ei ole tappotyökalu, vaikka sitä on historiassa siihenkin käytetty ja tullaan käyttämään. Niinhän veittelläkin heilutaan ja pyöritään ja tapetaan porukkaa. Mutta jos me mietitään esimerkiksi vaikka tikaria tai miekkaa, niin nehän on nimenomaan suunniteltu verityökaluksi. Niiden tarkoitus on vahingoittaa tai tappaa. Niissä on terävät päät ja niiden muotoilu poikkeaa puukosta heti. Mun ei varmaan tarvitse edes, jos te mietitte miekkaa, niin teille tulee heti mieleen, että mihin sitä käytetään, miltä se näyttää. Puukko ei näytä ollenkaan samalta. Tikari näyttää enemmän miekalta kuin puukko näyttää miekalta tai tikarilta. Ja yleensähän verityökalut on 1 tai 2 teräisiä, kärjestä teräviä ja huomattavan paljon suurempia kuin puukot. Että esimerkiksi tikarin terähän on kutakuinkin yhtä pitkä kuin tommonen normaalikokoinen puukko, mikä tekee siitä saman tien tehokkaamman tappotyökalun, mutta paljon huonomman työkalun kaikkeen muuhun. Nämä on sellaisia hyvin yleisiä asioita, että kun me puhutaan yleisellä tasolla, että miten tunnistat puukon, ja mikä sen erottaa muista työkalusta, niin tässä on muutamia hyviä pointteja, mutta niin kuin siinä lukoo, se on 1/2. Meillä on toinenkin dia, mihin me käydään tarkemmin lävitte, että mikä on oikeasti puukko. Sakari Pälsi, hyvin kuuluisa kansallistieteilijä, on puukkokirjassaan sanonut tämmöisen lausahduksen, että puukko on noin 2 aikamiehen kämmenen mittainen yksiteräinen työkalu. Toinen kämmenen mitta kahvaa, toinen terää. Ja tämä on erittäin hyvä ohjenuora, kun me verrataan tätä terätyökalua kaikkiin muihin terätyökaluihin. Se on noin 1+1. Noin. Ja myöhemmin sitten moni muu historian tutkija on tätä Pälsin määritelmää pikkasen laajentanut, koska Pälsi oli vähän väärässä. Mutta ei se paljoa ollut väärässä. Nykyään jos me mietitään, että millainen hyvä peruspuukko on, niin puukon kahva on noin 10-11 senttiä pitkä ja terä on korkeintaan saman pituinen. Tänä päivänä, jos me katsotaan noita myytäviä puukkoja, niin sellainen hyvän käyttöpuukon terän pituus vaihtelee 8 ja 11 sentin välillä. Ja se pitää aika hyvin paikkansa. Terä on käsin taottu, eli tämä ottaa ja tiputtaa heti esimerkiksi tehdasvalmisteiset puukon terät tästä touhusta pois. Vahva tuppi, josta puukko ei irtoa kovemmassakaan höykytyksessä, ja vahvalla tupella tarkoitetaan nyt tässä kontekstissa sitä, että se puukko ei lähde, vaikka mä otan tämän tupen ja heilutan alhapäin, niin se ei irtoa tuolta. Se pysyy siellä. Ei hievahdakaan. Tää on vahva tuppi. Jos tuppi on heikko, niin kun sä käännät puukon ylös ja heität menemään, niin se saman tien valahtaa sieltä pois. Esimerkiksi Prismassa mä just kävin ostaa kauppatavaroita. Siellä myytiin rautapuolella 3 euron rosteripuukkoja ja ne oli semmoisessa muovitupessa. Sen käännät ylös alasin, niin se valahtaa sieltä saman tien. Vaaran paikka. Entä sitten kun se valahtaa sieltä huonosti ja astut vahingossa sen päälle? Se on jalasta läpi ja sit käy häijysti. Ei ole hyvä juttu. Seuraava pointti. Puukon hamara, yleisimmin suora tai hieman laskeva tai nouseva. Myös pieni koukkaus terän päässä mahdollinen. Me mennään tarkemmin kohta siihen, että mikä hamara on, mutta tuossa alemmassa kuvassa se on nimenomaan tämä niin kuin puukon päällinen, tämä teroittamaton puoli. Se osa puukosta, millä ei tehdä töitä.
ellei sä käytä puukkoa vasarana, mihinkä sitä ei saisi lähtökohtaisesti käyttää. Pieni koukkaus terän päässä voi olla mahdollinen tarkoittaen sitä, että siellä on niin sanottu kahvikoukku. Esimerkiksi Martinin puukoissa hyvin yleinen juttu. Terä teroitettu kahdelta puolelta, sillä on kyettävä leikkaamaan, viiltämään ja vuolemaan. Ja terä myös hiotaan suoraan, lähtökohtaisesti suoraan. Tarkoittaen sitä, että jos mä ottaisin terän sivuprofiilin tähän teille nyt esille, niin se lähtisi kapenemaan, joko pienen leventymisen jälkeen lähtisi kapenemaan kohti leikkaavaa päätä, tai sitten se lähtisi suoraan kapenemaan sinne päin. Kun taas sitten lapinleukussa se on pikkasen kovera se terä, että se ei heti lähde kapenemahan samalla lailla. Ja kahdelta puolelta teroitettu tarkoittaa tässä nyt sitä, että jos meillä on vaikka tuolla noita Fiskarsin keittiöveittiä, niin nehän on teroitettu lähtökohtaisesti vain toiselta puolen terää, paitsi nyt kun mä oon teroittanut ne oikein, eli teroittanut ne molemmilta puolen terää. Ja se taas sitten mahdollistaa puukolla esimerkiksi vuolemisen erittäin hyvin ja tehokkaasti. Terästä lisäksi terä on paksu, huomattavasti paksumpi kuin veittissä. Tämä on yksi yleisimpiä tunnuspiirteitä, mistä sä erotat puukon ja veitten. Normaalisti puukon terän paksuus on noin 3-5 milliä, kun taas jossain Victorinoxin kokkiveittessä se on ehkä millin. Ja materiaalina on korkealaatuinen teräs, yleisimmin hiiliteräs, mutta myös esimerkiksi rosteria näkyy nykyään tosi paljon. Just niin kuin tässä Risman 3 euron hirviän rumassa puukossa. Teräkulma 12-17 astetta, noin suunnilleen taas. Nämä on kaikki noin suunnilleen lukuja, hyviä yleisiä ohjenuoria. Ja teräkulmalla tarkoitetaan nyt tätä, saisinko mä näkyviin tuon hiiren? Mihin se menee? En saa näkyviin, niinpä tietysti. No, te näette tuossa alemmassa kuvassa noin puolivälissä terää lähtöö tuo teroitettu osio alaspäin, missä päädytään tuohon terän suulle. Niin se kulma on noin 12-17 astetta, eli se lähtee melko jyrkästi laskemaan kohti sitä terän suuta. Ja sitten oleellinen asia myös, millä erottaa, että mikä on puukko, on se, että se rakenne on puukon omainen. Meillä on piiloruoto, tosi usein meillä on jonkinlaista helotusta siinä puukossa tai tupessa, ja mitat täsmää noin suunnilleen näihin edellä mainittuihin mittoihin. Piiloruoto on sellainen hyvin uniikki asia näin pienissä terätyökaluissa, kun me puhutaan puukoista. Ja nyt te mietitte, että mikä on piiloruoto, eikö vaan? Hyvä, loistavaa. Piiloruoto tarkoittaa sitä, että tuolla puukon kahvan sisällä menee tuo terän jatke, ja se on kokonaan sen kahvan sisällä. Se ei näy tuolta kahvan välistä pilkottain mihinkään suuntaan. Nyt taas, jos me otettaisiin joku hyvä käsin taottu kokkiveitsi vaikka niin kuin Yhdysvalloista, niin niissä se kahva on 2 sivulla vain ja ainoastaan, ja sieltä me tulee välistä sitten se ruoto siellä kahvan palojen välissä, jos ymmärrätte mitä tarkoitan. Niin semmonen ei ole piiloruoto, vaan piiloruoto tarkoittaa nimenomaan sitä, että se ruoto on ihan kokonaan tuolla piilossa. Toistaiseksi kysyttävää? Ei. Olisi paha, jos olisi jotakin kysyttävää tässä vaiheessa. Katsotaan seuraavana vähän tarkemmin sitä puukon rakennetta, niin nämä asiat rupeaa vähän avautumaan paremmin. Siinä on Wikipediasta lainattu kuva. Ja kun me lähdetään katsomaan ylhäältä alaspäin, katsotaan ensimmäisenä puukon terää, niin siellähän on ihan selkeitä asioita. Meillä on puukon terästä löytyy kärki, meiltä löytyy terän suu, eli se leikkaava osa, meiltä löytyy lasku, eli viiste, joka tarkoittaa nyt nimenomaan sitä osaa, mitä me ollaan teroitettu, mikä lähtee laskemaan sinne terän suulle. Sitten meiltä löytyy potentiaalisesti veriura, joka on vain ja ainoastaan estetiikkaa varten nimestään huolimatta.
Ja sitten sieltä löytyy myöskin tämä äsken mainittu ruoto, niin tämä varmaan nyt avaa teille vähän paremmin sitä ideaa sen ruodon kohdalla. Eli se on hyvin tommonen ohut pätkä, joka menee sinne kahvan sisälle. Ja sitten siinä on mainittuna myöskin hamara tarkemmin, ja esimerkiksi kirveestähän löytyy myöskin hamara. Mikko Alatalohan lauloi siinä Riko on riskillä rumakappaleessaan, että hamara puolella kiitos, mutta ei sitten kasvoihin, kun appiukko tuli yllättämään sen petipuuhista tyttärensä kanssa. Niin hamara on myöskin puukon terässä ja se tarkoittaa ihan samaa paikkaa, eli se on se terottamaton terän suun vastainen puoli. Mutta sitten taas esimerkiksi miekasta ei löydy hamaraa. Jes. Sitten katsotaan nopeasti puukon kahva. Siinä ei suoranaisesti ole mitään erikoista, pois lukien se, että puukon kahvaan voidaan laittaa ylä- ja alahela. Ja nyt on hyvin oleellista ymmärtää se, että sekä puukon tupessa että kahvassa on ylä- ja alaheloja. Joten jos nämä menee sekaisin, niin no hätä, niin ne menee monella muullakin ihmisellä. Ne voi olla, mutta niitä ei ole pakosta. Se riippuu taas puukon tyypistä. Puukko voidaan kiinnittää, tai puukon kahva voidaan siis kiinnittää käyttämällä heloja, tai sitten se voidaan niitata semmoisella hyvin pienellä helan tapaisella sinne kiinni siihen kahvaan. Se ruoto tulee vähän siitä kahvasta lävitse, ja sitten se katkaistaan se ylimääräinen osa, ja terotetaan ja viilataan mahdollinen ylimääräinen ruoto pois. Äärimmäisen kestävä kahvarakenne, varsinkin kun se tehdään huolella ja hyvin sovittaen. Sitten me puhutaan nopeasti tupesta, eli tupen osia, erityisesti sellaisia, mihinkä kannattaa kiinnittää huomiota, on tupen peili. Ja tupen peilillä me tarkoitetaan, nyt mä otan Kustaa lamminpuukon, tupen peilillä tarkoitetaan tätä osaa, tätä tasaista osaa, tässä tapauksessa tasaista osaa, mihinkä yleensä painetaan jonkinlaisia painokuvioita tai voidaan maalata se. Esimerkiksi tommipuukossa tupen peili on aina punainen. Se on vaan maan tapa, että se on sellainen. Ja mä en tiedä, mistä peilin nimi siis tulee, ei mitään käryä, mutta oleellista on myöskin se, että täällä peilin sisällä tässä puukon tupessa, niin sieltä löytyy lesta, tai niin kuin tässä kuvassa lukee lesti. Ja kyseessä on yleensä puuvahvike, millä pidetään huoli siitä, että se puukon terä ei sitten vahingoskaan tuu nahasta läpi. Ei mitään sen erikoisempaa eikä spesiaalimpaa. Lestan muotoilulla voidaan vaikuttaa siihen, miltä se tuppi ja tupen peili näyttää. Niin kuin nyt vaikka tässä, jos katsoo tätä Järvenpään 2-neuvosta, niin täällä on varmaan muovilesta, mutta ei anneta sen haitata. Niin se on pikkasen kolmiulotteisempi saman tien, mikä niin kuin vaikuttaa suoraan siihen, miltä se näyttää se puukon tuppi. Ja kun meillä on puukko ja tuppi ja meillä on puukko tupessa, niin siitä käytetään termiä tuppiroska. En tiedä miksi, mutta varmaan samasta syystä kuin 2-neuvoinen puukko yhdistettynä helavyöhön on helahoito. Koska se vaan on. Kysymyksiä puukon rakenteesta? Teemu. Tuolla on tuollainen teroittamaton osa palko. Kyllä. Onko sillä joku rooli? Muuttaako se puukkoa jollain tavalla? Muuttaa. Se tekee siitä huonomman käyttää. Palko on semmoinen historiallinen asia, koska vanhaan aikaan, tälleen 1800-luvulla, missä tämäkin puukko on, niin tämä terän tekeminen ja terottaminen oli työlästä. Niin sillä, että me lisättiin tänne terottamaton osa tänne niin kuin liki alahelaa, niin me päästiin tilanteeseen, mihin meidän tarvitsi vähemmän terottaa sitä puukon terää, mikä nopeutti prosessia. Nykyään palko on ihan täysin estetiikkakysymys. Ja sitä ei tosiaankaan löydy kaikista puukoista. Ei mihinään nimessä. Tämä on hyvin paljon semmoinen vain kauhava juttu. Siellä kun on tehty asioita komian tähden. Hyvä. Rakenteesta, jos ei tule muuta, niin sitten bear with me, tää seuraava dia on ihan hirveä. Zoom! Siitä lähtee
nopea aikakatsaus, aikahistoriikki suomalaisen puukon kehittymiseen. Lähdetään tuolta ihan aikajanan vasemmalta, eli puhutaan 1150-1600-luvusta. Niin, ja oikeastaan, ihan kun totta puhutaan, niin tuo ensimmäinen bullet pointti, mihin mä puhun muinaispuukosta tai mihinkä mä oon kirjoittanut muinaispuukosta, niin oikeasti puhutaan 900-luvusta. Eli puhutaan ajasta, kun Suomeen tehtiin ristiretkiä. Tämän aikakauden alkuun ollaan pystytty ajoittamaan muutamia muinaispuukkoja. Puhutaan niin sanotusta Inarinpuukosta ja Tuukkalanpuukosta, jotka tämän hetken tiedon perusteella on ristiretkeläisten Suomeen tuomia puukkoja, mutta jotka on kuitenkin niin liki puukkoa, että ne voidaan ottaa ja ajatella, että ne kuuluu niin kuin osaksi suomalaista puukkohistoriaa. Erehdyttävän paljon näyttää esimerkiksi Inarin puukko, josta mulla ei tässä ole kuvaa, niin Inarin puukko esimerkiksi näyttää tosi paljon saman aikakauden Virosta löydetyltä puukolta, tai Latviasta tai Liettuasta. Ja ensimmäiset puukot, mitä on täydellisenä löydetty, voidaan sanoa, että ollaan löydetty sekä tuppi että puukko, niin ne ajoittuu tonne keskiajan alkuun, viikinkiajan loppuun. Eli se on niin kuin tuossa noin 1150-1200, vähän riippuen siitä, miten sitä ajatellaan. Ja Turusta on löydetty 1300-luvulle ajoitettuna ihan hirviä määrä monenmoisia erilaisia puukkoja. Sieltä löytyy esimerkiksi sellainen kuuluisa pronssipuukko, mistä mulla ei myöskään ole kuvaa. Ja niiden 1300-luvulta löydettyjen puukkojen perusteella pystytään sanomaan, että kun Inarin puukkoa kannettiin tälleen vaakasuorahan, niin siitä mentiin 400 vuotta eteenpäin ja puukkoa ruvettiin kantamaan jo pystyssä. Ja tällähän on siis ihan käytännön syy, miksi sitä on kannettu alun alkaen tälleen vaakasuoraan. Ja se käytännön syy on se, että kun sitä on kannettu tuossa vyöllä, jos sitä olisi kannettu pystyssä, niin kuin nykyään kannetaan, kun osataan tehdä lestat ja kaikki, niin jos sitä olisi kannettu siihen aikaan pystyssä, niin tässä olisi ollut riski, että se olisi lyönyt sulta jalkavaltimon poikki. Sitten ruvettiin tekemään paksummasta nahasta tuppia, ruvettiin tekemään lestoja pikkuhiljaa, niin rupesi niin kuin puukon kantosuunta muuttumaan paljon mukavammaksi kantajan näkökulmasta, koska ei ollut enää riskiä, että se ainakaan niin herkästi läpäisee sun jalkavaltimot ja tappaa sut. Ihan semmonen pieni vaatimaton probleema. Jonkun verran tuolta ajalta löytyy jo koristeltuja puukkoja, sellaisia, joista pystytään sanomaan, että nämä on tehty ihan vaan komian tähden, mutta niissä ollaan keskitytty pääasiassa puukon tupen koristeluun, eli sitä helppoa materiaalia on koristeltu, nahkaa on koristeltu, on tehty painantakuviota ja pyöritelty ties mitä, mutta itse puukot on vielä tältä ajalta, sen mitä ne on säilynyt, niin ne on lähtökohtaisesti hyvin vaatimattoman näköisiä, paitsi niin kuin tuossa tuo erittäin huonosti säilyneessä kuvassa, tämä ensimmäinen kuva vasemmalta, niin siinä on 1300-luvulle ajoitettu pronssipuukko. Pronssi on ollut niin pehmeä materiaali, että siihen ollaan onnistuttu jo kaivertamaan kaikenmoista kuviota, niin siinä kahvas näkyy, vähän huonosti näkyy, mutta on kuitenkin kuviota kaiverrettuna. Terästähän nyt ei pysty enää tuossa vaiheessa sanomaan yhtään mitään. Hyvä, ollaan päästy 1600-luvulle asti. Nyt päästään sitten niin kuin oikein asiaan. Eli hypätään 1700-1850. Suomessa eletään niin kuin maanviljelysaikaa. Sitähän me pääasiassa ollaan täällä tehty. Ollaan oltu mettässä ja viljelty maata ja muutaman kerran käyty puukottaa lehmiä hengiltä. Puukko on äärimmäisen tärkeä työkalu, mutta meillä rupeaa olemahan maakuntia, mihin se puukko on muutakin kuin pelkkä työkalu. Ja se rupeaa näkymähän esimerkiksi sitten puukon tuppien muodossa. Alkaa tulla mahatuppia ja alkaa tulla puolituppia, suoraa tuppea, hattupuukkotuppea, kaikenmoista erilaista. Ensimmäinen kuva ylhäällä vasemmalla on niin sanottu Ilmajoen puukko. Se on tyypiltään hattutuppipuukko, mikä tarkoittaa sitä, että se puukko ei pysyisi tupessa ilman hattua siinä päässä. Eli siellä ei ole osattu vielä tehdä tällaista hyvää
puukon tuppea, mihin se pysyy ihan ongelmitta. Vaan on pitänyt rakentaa tollanen hattu siihen päälle, jotta sitä pystytään kantamaan, ettei vahingossa käy hassusti. Olipas vaikea sana. Sitten meillä puhutaan mahatupeista. Toinen kuva alhaalla, eli keskellä. Siinä on vöyrinpuukko, äärimmäisen kaunis ja harvinainen puukkotyyppi. Ja siinä on myöskin esimerkki symmetrisestä mahatupesta. Ja mahatuppi tarkoittaa niin kuin esimerkiksi sitä, että se on semmoinen hirveän pullisteleva se puukon tuppi, isotellaan ja ollaan mahtavaa ja komiaa. Ja vöyrin puukkohan pystytään ajoittamaan kutakuinkin samoihin aikoihin kuin barokki otti ja oli Suomessa vallitseva tyylisuunta. Ja jos muistatte esimerkiksi musiikin historian tunneilta, niin barokkihan oli niin kuin mahtailevuutta ja niin kuin isottelua paljon, isoja tunteita, isoja ääniä. Niin mä rohkenen väittää, että vöyrin puukko on saanut ulkonäkönsä paljon barokista ja barokin tyylivaikutteista, jotka on tullut Euroopasta Suomeen. Hyvä. Ensimmäiset tunnistettavat tyyppipuukot rupeaa tosiaan tässä 1700-1850-luvulla tulemaan Suomeen, niin kuin tämä vöyrinpuukko ja vaikka Ilmajoen hattutuppipuukko. Ja nämä pystytään niin kuin ajoittamaan, että nämä on nimenomaan Suomessa kehittyneitä malleja. Niin sen takia on nostanut sen erikseen vielä tähän. Tuolla on maininta vaeltajakansoista, jotka vaikuttaa Ruotsissa ja Tornionjokilaaksossa. Niin tässä semmoinen kevyt disclaimeri, että vaeltajakansat, puhutaan niin sanotusta tattarikansoista, elintavoiltansa samanlaisia kuin vanhanmalliset romanit, mutta heitä ei sovi sitten sekoittamaan. Eli nyt kun puhutaan vaeltajista, niin emme puhu romaneista siinä mielessä, miten me suomalaiset ymmärretään romanit, vaan puhumme aivan erilaisesta, samalla lailla elävästä erilaisesta kansantyypistä. Ja ne vaikutti tosiaan pääasiassa tuolla Ruotsin puolella ja on hyvin todennäköistä, että ovat tuoneet sitten omia vaikutteita puukkoihin Tornionjokilaakson kautta ja sieltä se olisi pikkuhiljaa lähtenyt valumahan sitten kohti Pohjanmaata. Mitään faktaa tähän liittyen ei ole vielä saatavilla, mutta Jussi Luoma on esimerkiksi tehnyt vaeltajakansoista ja niiden puukoista hyvin vaikuttavan esseekirjoitelman, mihin hän on haastatellut ruottalaisia vaeltajasuvun jäseniä ja saanut hyvin paljon esimerkiksi Knivkungenista, eli Veitsikuninkaasta, sellaista dataa, mitä ei oikeastaan mihinään muualla ole tallennettuna. Erittäin mielenkiintoista settiä, varsinkin se, että miten niiden puukkojen kehittyminen on vaikuttanut meidän puukkoihin. Hyvä. Sitten puhutaan nopeasti siitä, että Pohjanmaan puukot alkaa jo tässä vaiheessa niittämään mainetta ympäri Suomen maata. Ja nimenomaan sen ulkonäön takia. Niin komeita puukkoja ja niin hyviä teriä. Tällaisilla mainoksilla niistä puhuttiin sanomalehdissä jo tuohon aikaan. Ja vähemmän yllättäen tässä eletään myöskin niin kuin pikkuhiljaa sitten isovihan jälkeistä aikaa. Niin Pohjanmaa maatalouspitäjänä, jolla on varaa maksaa, kiitos tervan, niin siellä rupeaa olemaan sepille kysyntää, mikä puolestaan rupeaa jo tässä vaiheessa johtamaan siihen, että Pohjanmaasta muodostuu Suomen puukkopitäjä. Ruukkitehtaat rupeaa tässä vaiheessa tekemään myöskin puukkoja. Niihin me palataan myöhemmin tarkemmin, koska ruukkitehtaat on vähän oman lukunsa. Ja hyvin tärkeää on myöskin muistaa tässä vaiheessa se, että puukkojunkkarien aikakausi rupeaa alkamaan Pohjanmaalla. Nimenomaan Ranta-Pohjanmaalla, ei Etelä-Pohjanmaalla. Ja Heikki Ylikangas on tehnyt tästä äärimmäisen hyvää tutkimusta, että missä todettiin, että puukkojunkkarius ja häjyily alkoi oikeasti rantakaupungeista ja kylistä Pohjanmaalta, mistä se rupesi valumaan Etelä-Pohjanmaalle ja päästiin siitä sitten pikkuhiljaa niin kuin tänne 1800-luvun loppupuolelle, missä tuli sitten Isontalon-Antti ja Rannanjärvi ja kaikki muut kuuluisat häjyt, niin oikeasti Rannanjärvi ja Isotalo, niin
ne on jäänyt historian nimiin vain sen takia, koska ne oli niitä viimeisiä häjyjä, joita oli. Siinä vaiheessa homma rupesi kuolemaan. Oikeasti niitä on ollut 100 vuotta ennen niitä. Ja me ei mennä siihen, että minkä takia puukkojunkkareita rupesi tulemaan ja miksi niitä halusi tulla, koska se on aivan oma toinen suonsa. Hypätään siitä 1850-1910, eli ruvetaan puhumaan tyyppipuukkojen kehityksen kulta-ajasta. Ja tämä on se ajanjakso, mistä mä tiedän kaikista eniten. Tässä vaiheessa, niin kuin me nähtiin jo aikaisemmin, niin 1700-1850 rupeaa Etelä-Pohjanmaalle tulemahan, ja erityisesti niin kuin Kauhavan seudulle rupeaa kokoontumaan ihmisiä, jotka osaa ja haluaa tehdä puukkoja. Ja tässä vaiheessa se rupeaa näkymähän, koska Kauhavalle keskittyy oikeastaan 70% luku heitettynä hatusta, mutta todella merkittävä osa suomalaisesta puukkotekemisestä, puukkotehtailusta, puukkoseppäilystä. Se on tosi merkittävä osa, mikä nimenomaan Kauhavalle tulee. Ja syyt tähän, miksi ne tulee Kauhavalle, niin ne tehtiin jo tuolla melkein 100 vuotta aikaisemmin. Muutamia kuuluisia nimiä mainittakoon. Iisakki Järvenpää. Olette varmasti kuullut kaikki Iisakki Järvenpää osakeyhtiöstä. Sama setä, tosin nykyään jo haudan puolella. Juho Kustaa Lammi, edellä mainitun serkku. Matti Lammi, Antti Mäenpää, Jaakko Hannuksela. Nämä tällaiset nimet muovaa kauhavalaista puukkoa entistä koreammaksi ja komiammaksi. Ja se johtaa lopulta sitten näihin Kauhavan korupuukkoihin, mitkä tämä on vuodelta 1982 tämä kyseinen puukko, 1982. Niin lopulta näiden herrasmiesten yhteistyö yhdessä härmäläisten kanssa johtaa siihen, että Kauhavan puukko tunnetaan mahtavana työkaluna sekä taideesineenä. Ja tässä vaiheessa, niin kuin mä sanoin äsken, niin häjyily alkaa vähenemään 1900-luvulle siirryttäessä. Puukkojunkkarit rupeaa kuolemaan pois osiltansa raittiusliikkeen myötä. Nuorisoseuroja ruvetaan perustamaan. Tällaiset asiat vaikuttaa siihen, nuorilla on parempaa tekemistä kuin tehdä ilkivaltaa. Eikö ole jännä, että ilkivallan mahdollisuutta vähentämällä rikollisuus vähentyy? Enpä olisi itse arvannut. Sitten tämmönen hauska kuriositeetti, minkä mä kans huomasin. Nimittäin mä tutkin Ruusuvuoren kirjoja tätä varten. Ja Korpilahdella, tuossa 30 kilometriä Jyväskylästä, niin tehdään, mitä voisi sanoa, puukkohistorian suurimmaksi huijaukseksi. Siellä eräs paikallinen seppä, jonka nimeä en nyt enää saa päähäni, niin tekee käytännössä täydellisen kopion vuoden 1851 tinahelaisesta tupesta. Tinaa käytettiin jonkun verran puukon helamateriaalina, koska siitä oli helppo muovata. Ja tämä on poikkeuksellinen huijaus sen takia, koska se kyseinen seppä ihan siis vuosiluvut ja kaikki väärenti. Ja tämä on ainut tapaus, kun tiedetään, että vuosiluvut on väärennetty puukkoon ja tuppeen. Minkä takia mä oon nostanut tämän puukkohistorian suurimpana huijauksena. Hyvä. Päästään 1800-luvun loppuun, niin siellä rupeaa myöskin Rautalammin, Kainuun ja Härmän puukko muovautumaan siihen muotoon, minä me ne nykyään tunnetaan. Ne on ollut erilaisia aikaisemmin, ja me vähän käydään lävitse sitä, että millaisia ne on ollut. Ja samaan aikaan ruukkitehtaat tuottaa pikkuhiljaa enemmän ja enemmän puukkoja. Ruukkitehtaita on siis Fiskarsin ruukki ja Hackmannin ruukki. Ja jos niitä on jotakin muita, niin mä oon jättänyt ne pois, koska niillä ei ole mitään käytännön merkitystä. 1910-1980. Teollistuminen kiihtyy, sotia rupeaa tulemahan. Kauhava on ainut, joka kykenee millään lailla vastaamaan kiihtyvän puukkoteollisuuden tarpeisiin. Ja tämähän on hirveän hauska ilmiö, että tässä vaiheessa, kun teollistuminen alkaa oikeasti kiihtymään, niin puukkojen tarve kasvaa. Tämä on ollut tosi mielenkiintoinen. Mä en suoraan osaa sanoa, että mistä se johtuu. Mutta minkä mä tiedän on se, että tämmöinen Kauhavan asema tässä niin kuin
puukkomaailmassa on johtanut vääjäämättäkin siihen, että muut puukkotehtaat ja puukkomallit ympäri Suomea kärsii ja ottaa mallia Kauhavasta, niin hyvässä kuin pahassa. Et esimerkiksi Viitasaarella on ollut joskus aikoinaan oma tyyppipuukkonsa, josta löytyy yksi lehtileike, että tämmöisiä on ollut olemassa. Sellaista ei ole löydetty keräilijäkokoelmista, sitä ei ole löydetty löydöksistä mistään, eli se on todennäköisesti käytetty loppuun. Mutta sellainen on esimerkiksi ollut olemassa. Viitasaarella on ollut oma puukkotyyppinsä, joka kuoli pois, koska Kauhava. Ei sillä, että ittiä haittaisi, mutta kuitenkin. Semmoisena nosteena mainittakoon tästä, että Kustaa Lammi jatkaa isänsä jäljissä muovaten Kauhavan puukkoa eteenpäin. Kustaa Lammi on siis Juho Kustaa Lammin poika. Juho Kustaa Lammi kuoli 1901 tarinan mukaan suolitukokseen ja hänen poikansa Kustaa Lammi syntyi 1901. Että se oli vähän surullinen tapaus. Juho Kustaa Lammin puukko oli tässä ensimmäisessä Mikä on puukko-diassa, niin vasemmalla alhaalla on Juho Kustaa Lammin museovirastoista löytyvä Kauhavan hevosenpääpuukko. Nämä on tosi harvinaisia. Erittäin hieno laitos. Hyvä. No, sit tässä tulee pari maailmansotaa välissä ja Lapin sotaa ja kaikkea muuta sellaista ikävää. Vaikuttaa aika radikaalisti myöskin Kauhavalla ja esimerkiksi Kustaa Lammin pitämä puukkotehdas meinaa kaatua ihan kokonaan sotien aikahan. En enää muista, oliko se ensimmäinen vai toinen, no se oli varmaan se toinen maailmansota, tai sitten se oli Lapin sota, mihinkä se meinasi kaatua, mutta Kanadasta tulee semmoinen massiivinen tilaus, mikä sen tehtaan pelastaa. Joka tapauksessa sotien aikahan oli pulaa. Moni puukkoseppä ja puukkotehdas joutui lopettamaan jo sotien aikahan ihan puhtaasti sen takia, koska niille ei myönnetty materiaalilupia. Niille ei annettu lupaa ostaa esimerkiksi sopivaa puukkoterästä, koska sitä tarvittiin muuhun teollisuuteen, että saatiin pidettyä Suomi pystyssä. Kustaa Lammi oli tässä poikkeus, sille oli aina puukkoterästä saatavilla ja myöskin Iisakki Järvenpää, taisi olla vielä tässä vaiheessa Iisakki Järvenpää eikä Iisakki Järvenpää osakeyhtiö, niin se on toinen poikkeus, joka saa terämateriaalia ihan niin paljon kuin tarvittoo. Mutta ne joutuu kaikesta muusta säästämään. Jos olette kuullut teidän paapolta tai isopaapolta pahvitupista esimerkiksi, multa löytyy kotoa muutama sellainen puukko, missä näitä on, niin pahvitupit on tämän aikakauden ilmiö. Silloin on aina kyse sota-ajan puukosta. Toinen on sitten nämä puhdetyöpuukot, mutta niihin ei oteta ja mennä nyt ollenkaan. Sitten löytyy muitakin kustannusnousukysymyksiä. Esimerkiksi muovitupet rupeaa ilmaantumaan. Ja mä jo tuossa äsken haukunkin muovitupet, alinpahan sanonko minne, niin ei puhuta siitä sen enempää. Tähän aikakauteen myöskin osuu J. Martinin toiminnan aloitus. Ja Martini on siitä hauska firma, että se tunnettiin erittäin hyvistä puukonteristä ja Ilves-puukosta sitten myöhemmin. Valitettavasti nykyään ei voida samasta firmasta sanoa samaa. Sitten vielä viimeinen osio tätä historiasatsia, eli kasarilta nykyaikaan. Suurten mestarien urakat loppuu ja tämä on niin ehkä itselle sitä kaikista tunteellisinta aikaa, koska kasarilla puukkoteollisuus oli vähän pysähtynyt. Osittain varmaan sen takia, tämä on nyt sitten spekulaatiota, mutta osittain varmaan sen takia, että Urho Kaleva Kekkonen vihas pohjalaasia. Se vihas häjyjä, se vihas puukkokulttuuria, se vihas sitä meidän ylpeilyä. Ja tämä on siis ihan tosi. Urkki rakasti Tommi-puukkoa. Se oli hänen mielestään niin kuin parasta, mitä Suomen puukkoteollisuudella oli saatavilla, ja se niin kuin yritti häivyttää pohjalaasuutta, mikä osiltaan varmasti näkyy siinä, että miten Urkin aikahan puukkoteollisuus niin kuin pysyi paikoillaan. Ja sitten kun mennään kasarin tälle puolelle, niin puukot rupeaa muuttumaan enemmän taiteeksi kuin työkaluksi, niin kuin nyt näistä munkin puukoista pystyy katsomaan. Kaikki nämä on siis ihan työkelpoisia laitteita, mutta pikkuhiljaa mennään enemmän ja enemmän niin kuin estetiikka edellä, mikä on toisaalta hyvä, toisaalta huono.
Suomen puukkoseura perustetaan siinä 90-luvulla. Se rupeaa vaalimaan Suomen puukonteon perinteisiä valmistusmenetelmiä ja yrittää uudistaa tätä melkein kuollutta perinnettä takaisin ylöspäin. Samaan aikaan tämmöinen kaveri kuin Heimo Roselli, olette varmasti kuullut, niin se elvyttää Suomessa tämmöisen Woods-teräksen tekemisen. En tarkkaan ottaen tiedä tästä teräslajista muuta kuin sen, että tätä on joskus tehty Intiassa. Eli kyseessä on aika mielenkiintoinen teräslaji. Liittyy varmaan siihen, että miksi Rosellin terät pysyy niin älyttömän hyvin terässä. Damaskiterät rupeaa nousemaan tässä vaiheessa. Onko damaskiterä tuttu konsepti? Siellä Nikolle on ainakin. Damaskiterä on sellainen terätyyli, missä me laitetaan montaa yhtä tai useampaa eri terämateriaalia päällekkäin ja ruvetaan prässäämään niitä, milloin me saadaan siihen terähän tosi mielenkiintoisia kuvioita. Ihan täysin esteettinen kysymys. Yleensä ne terät on vähän eri vahvuusia. Ei vaikuta leikkuulaatuun lähtökohtaisesti. Ja tälleen kasarin jälkeen muovi ja rosteri yleistyy enemmän ja enemmän puukkomateriaaleina. Muovilestat rupeaa olemaan tässä vaiheessa enemmän ja enemmän juttu, ja rosteriterästä käytetään enemmän ja enemmän puukkojen terämateriaalina, mikä on allekirjoittaneen henkilökohtaisesta mielestä erittäin huono juttu, koska rosteri on niin kova teräs, että se ei enää meinaa pystyä tekemään sitä, mihinkä puukko on tarkoitettu. Tähän mä oon myöskin merkannut, että ruukkipuukot katoaa käytännössä kokonaan. Jotain Fiskarsilla on vieläkin tuotannossa jotain puukon tapaasta, mutta esimerkiksi Hackmannilla ei ole ollut enää hyvään aikahan mitään puukkoa tuotannossa. Ja lopulta myöskin vanhat mestarit, Kustaa Lammi kuolee lopulta pois Seinäjoella 99 vuoden iässä tehtyään 89 vuotta puukkoja. Iisakki Järvenpää kuolee pois ja lopulta myöskin Rannanjärven puukkosuku. Niin kuin varmaan muistatte, niin Antti Rannanjärvihän kuoli tässä tammikuussa tänä vuonna ollen sukunsa viimeinen puukkoseppä. Ja mulla on tuossa Antti Rannanjärven mulle tekemä Härmän puukko. Nyt saa siis laulaa Rannanjärvestä, kun Rannanjärvi on kuollut. Viimeinen kuva, mistä mä en sanonut vielä mitään, tai viimeiset kuvat. Oikealla ylhäällä on kuva Iisakki Järvenpään tehtaasta. Kuva ajoittuu johonkin 70-luvulle. Tai siihen aikaan se oli jo osakeyhtiö. Hyvin käsityötä tämä puukkojen tekeminen. Ja oikealla alhaalla, eli tämä viimeinen kuva tällä dialla, niin siitä meillä löytyy Arto Liukon tekemä kauhavalaanen korupuukko, niin sanottu nuppipää kauhavalaanen. Arto Liukko on savonlinnalainen tyyppi, Savonlinna mainittu. Ja Arto Liukko on myöskin syypää, ja onneksi on syypää siihen, että Rautalammin puukko, ainut Savon tyyppipuukko, on elossa. Hieno mies. Mulla on unelma, että mä saan Arto Liukon tekemään Rautalammin korupuukon vielä kokoelmiin ennen kuin Artosta aika jättää. Sitten voin sanoa olevani valmis sen suhteen. Historiapläjäyksestä kysymyksiä. Jäi ainakin kiinnostamaan, että mitä niille Martinin puukoille tapahtuu. Me palataan siihen myöhemmin. Martinin puukoista tulee ihan oma osionsa. Hyvin lyhyt sellainen, mutta tulo. Hyvä. Sitten. Puukko populaarikulttuurissa. Mistä elokuvasta kyseinen kuva on? Häjyt. Kuvassa on yksi puukko. Tai itse asiassa se ei ole puukko, vaan se on partiopuukko. Iisakki Järvenpää osakeyhtiön katalogista lyötynä tuohon auton kylkeen kiinni tuossa tuon Amerikka Wunderbaumin yläpuolella. Ihan hirviä laite. En suosittele ostamaan. Lyhyesti 1800-2000-luvun näkemystä puukkojen käytöstä. Eli niin kuin mä aikaisemmin sanoin, niin Etelä-Pohjanmaalla ja Pohjanmaalla siinä 1730-luvulta alkaen tuli puukkojunkkareiden esiinmarssi. Ja se muutti puukon roolia merkittävästi. Siitä tuli työkalun ja statussymbolin lisäksi väkivaltaan kykenevä laite oikein niin kuin merkittävissä määrin. Ja siitä tuli niin sanottu tapporauta, tappotyökalu, terätyökalu,
tappotyökalu, tapporauta, miten nyt ikänä haluaakaan sanoa. Ja 1800-luvun taitteessa sitten oli nämä häjyjen aiheuttamat terroriteot. Häjyjä voi sanoa terroristeiksi, niin ne oli silloin pahimmillaan. Ja se sitten, niin kuin mä aikaisemmin sanoin, niin se hiipui sitten lopulta Isotalon Antin ja Rannanjärven vangitsemisen jälkeen 1869 ja siitä eteenpäin. Isotalo paranti tapansa, Rannanjärvi kuoli puukkohon vapauduttua vankilasta ja sitten tuli raittiusliikkeet ja tuli nuorisoseurat ja näin edespäin, niin häijyily vaan niin kuin loppu, hiipu pois. Se oli aikakautensa ilmiö, aikakautensa terrorismia ja aikakausi tuli loppuun. Onneksi se tuli loppuun. Mutta sillä oli sitten tämmöiset kauaskantoiset seuraukset, että puukkoa ruvettiin pitämään ihan hirviänä laitteena. Häjyjen pelottelun takia Saksassa asti tiedetään, että suomalaiset on sellaisia, että ne heiluu puukon kanssa ja tappaa porukkaa. Ja kun Kustaa Lammi aikoinansa lähti Saksahan käymähän paikallisilla käsityömessuilla, niin sitä vähän katsottiin kuulemma kierrohon, että mikäs pojan kloppi täältä nyt tuloa. Hyvä. Sitten mennään 1900-luvulla käymähän. Ja täällä populaarikulttuurissa maininnat rupeaa olemaan aika vähäisiä, eli me puhutaan pääasiassa kirjallisuudessa ja elokuvassa, ja niissäkin se on yleensä helavyöllä kannetaan jonkun kansallispuvun yhteydessä. Tuossa on esimerkkinä muutama elokuva otettuna 1900-luvulta, vanhin noista pohjalaisia, joka kertoo jo paljon, kun se on 30-luvulta, niin kertoo siitä, että näitä ei ole turhan tiuhaan tullut. Häjyt 99, Härmästä poikia 10, mihin ollaan mukaan Isotalo ja Rannanjärvi-porukkaa 50-luvulta. Ja sitten 2012 Härmä-elokuva. Ootteko nähnyt muuten sen? Joo, Mikko Leppilammen paras roolisuoritus ikänä Välitaloneskona siinä. Se on jännä poika, kun se pahiksena on parempi kuin mihinään muussa roolissaan. Erittäin huonoa murretta siinä praatataan, mutta ei siitä välitetä. Ja luonnollisesti sitten, kun päästään teollistumiseen ja teollisuuden myötä eteenpäin, niin puukon käyttö vähenee, jonka myötä se myöskin sen ilmentyminen vähenee populaarikulttuurissa, koska se ei ole enää tarpeellinen esine. Niin miksi näyttää sellaista esinettä, mille ei ole käyttöä? 2000-luvulle mennessä puukko on käytännössä menettänyt yleistyökalun statuksensa tällaisten asioiden kuin tietokone edeltä. Samperin ATK pilaa kaiken. Tämänkin. Ja sitä myöden puukon käyttö siirtyy koko ajan enemmän harrastustoimintaan, eräilyyn ja sitten näihin keräilypuukkoihin, mikä näkyy nykyisessä puukon suunnittelussa. Populaarikulttuurista kysymyksiä. Syvä hiljaisuus. Hyvä. Mä oon melkein aikataulussa. Mä oon vaan 5 minuuttia yli mun arvioiman aikataulun, niin mä oon mennyt aika hyvää tahtia. Nyt me päästään mun lempiaiheeseen, eli suomalaisiin tyyppipuukkoihin ja miten me erotetaan ne toisistaan. Ja mä oon yrittänyt rakentaa tämän kutakuinkin silleen, että me lähdetään pohjoisesta ja lähdetään siitä sitten pikkuhiljaa enemmän ja enemmän etelään. Ja nyt te mietitte, että miksi me lähdetään pohjoisesta, koska Lapinleukuhan ei ole puukko. No, syy siihen, minkä takia me lähdetään pohjoisesta, on se, että saamelaisilla oli oma puukkotyyppinsä, Unna Niivas. Ja vasemmalla on kuva puukosta, tällaisesta puukosta. Mistä tämän tunnistaa? Poronluu erittäin hallitseva materiaali. Niin kuin näkyy, poronluuta on tosi paljon puukon kahvassa sekä puukon tupessa. Sitä poronluuta käytetään Unna Niivaksessa heloina. Vähintään puoliluutuppi tarkoittaa nimensä mukaisesti sitä, että puukon tupesta noin puolet on luuta ja se jatkuu tonne nahan sisälle, mutta myöskin kokoluisia poronluutuppeja on tavattu. Äärimmäisen taitavia kaiverruksia tuohon luuhun tehtynä ja niissä on olemassa symboliikkaa ja niissä käytetään koristelussa esimerkiksi tosi paljon erinäisiä taikasymboleja ja luontoa yleisesti. Niin kuin tässäkin näkyy, kun te katsotte tuota saamelaispuukon helotuskoristelua, niin siinähän on paljon kalakuviota.
Tämä on asia mikä niinku toistuu näissä. Ja mainittakoon Dian ohitte, että Etelä-Pohjanmaalta lähti tämmönen kaveri kuin Johannes Lauri aikoinaan Lappiin ja perusti sitten sinne puukkotehtaan. Ja en muista, onko kyseinen tehdas enää voimissaan, mutta ne puukot, mitä siellä firmassa tehtiin, niin ne ei ole saamelaispuukkoja, vaan ne on lappilaisista ja saamelaispuukosta vaikutteita ottaneita puukkoja. 2 äärimmäisen eri asiaa. Saamelaispuukosta eli Unna Niibaksesta löytyy myöskin täysponsi ylähela. Ja ponsi tarkoittaa, mitenköhän mä tämän hienosti sanoisin, tuommoista ylähelaa, joka ulottuu kahvan ulkopuolelle. Vähän niin kuin sienilevittäytys. Niin sitä tarkoittaa täysponsihela. Ponsituksia näkyy pääasiassa niin kuin esimerkiksi miekossa ja tällaisissa isommissa terätyökaluissa. Ja sitten on lisäksi vielä olemassa puoliponsihela, missä se vain ja ainoastaan osalta helan leveydestä ulottuu tonne kahvan ulkopuolelle. Selitinkö ymmärrettävästi? Nyökytyksiämme tuloa, loistavaa. Kahva on terää pidempi, niin kuin kuvastakin näkyy, niin toi terähän on tosi lyhyt verrattuna kahvaan, koska tää on lähtökohtaisesti ollut nimenomaan sellaista tosi pientä näperrystä varten. Viimeisetkin lihat ollaan yritetty saada poronluista irti. Niin tää on ollut semmoista hommaa varten. Siinä mihin leukua sitten taas käytetään siihen, että sillä pilkotaan se poro. Näin niin kuin yliyksinkertaistain. Näitä tuppia ja näitä saamelaispuukkoja on tunnistettu 2 tyyppiä. On niin sanottu mettäsaamelainen tuppi ja tunturisaamelainen tuppi. Ja mettäsaamelaasessa se kaartuu tolleen lievästi, ehkä noin 45 asteen kulmassa vasemmalle tai oikealle, riippuen siitä kumpi kätinen puukko on kyseessä. Kun taas sitten tunturisaamelaisessa puukossa, mistä mä en löytänyt esimerkkiä, ainakaan mitään sellaista, mitä olisin voinut esitelmään laittaa, niin se on niinku käytännössä 90 asteen kulma, mihin se rupeaa taittamaan. Äärimmäisen mielenkiintoisia työkaluja. Mä en näistä löytänyt oikein tätä enempää niin kuin tietoa. Ja uuden ajan seppiä, mä en ensinnäkään löytänyt esimerkiksi vanhoja seppiä ollenkaan, että ketkä näitä olisi tehnyt, niin mä en ole niitä voinut nimetä, mutta uuden ajan sepistä muun muassa Markku Inkeroinen ja Petteri Laiti on tehnyt näitä. Inkeroisen Markku vaikuttaa muutenkin tekemällä paljon tällaisia perinnemallin puukkoja, niin kuin vaikka Pekanpään puukkoa, mistä me päästään loistavasti Tornioon ja Pekanpään puukkoon. Tämä on ensimmäinen tuohikahvainen puukko tässä meidän esitelmässä, ja käytännössähän siis tuohikahvainen puukko tarkoittaa sitä, että me otetaan koivun tuohta, leikataan siitä sopivan pieniä paloja, ja sen jälkeen ladotaan niitä koko ruodon matkalta. Tiivistetään, ja me saadaan äärimmäisen mukava kahva ja äärimmäisen kestävä kahva sillä aikaiseksi. Tässä Pekanpään puukossa ylähelan virkaa toimittaa tommonen vähän kovera levy, joka on yleensä messinkiä, jossain tapauksissa terästä, ja alahelan virkaa toimittaa hyvin ohut levy, samaa materiaalia. Jos te katsotte ylhäältä ylempää Pekanpään puukon kuvaa, niin siinä on aika isot ylä- ja alahelat, koska ne näkyy ihan selkeästi, mutta sitten taas tässä alapuolella on Armas Hartikan tekemä Pekanpään puukko, ja siinähän sä et meinaa tuosta kuvasta edes erottaa niitä helotuksia. Yleensä tämä Pekanpään puukon kahva on melko suora, tai sitten se on pikkasen tommonen pullisteleva pullea, ja Armas Hartikan puukoissa se on aina tolleen pikkasen pullisteleva. Se istuu tosi hyvin käteen. Mä oon pitänyt tollaista puukkoa itse kädessä, niin toi on semmonen, että aivan niin kuin se olisi luotu niin kuin työntekoa varten. Se pitää, se tuntuu hyvältä ja siitä saa tosi hyvän otteen. Ja näissä on yleensä tosi korkea viiste. Tarkoittaa sitä, että melkein koko terän matkalta se on niin kuin leikkaavaa, viiltävää, vuolevaa terää. Mikä ei nyt valitettavasti kuvista kovin hyvin välity, koska nämä kuvat on otettu miten on. Mutta se on tosi korkealla se viiste, jos sellaista on. Tuppi näissä Pekanpään puukoissa on tosi niukasti koristeltu. Tuossa ylemmässä kuvassa, jossa nyt on tuppi väärinpäin, niin siinä ei ole käytännössä minkäänlaista koristelua. Ja tässä alemmassakin on hyvin hentoonen kalanruotokuvio painettuna tupin peiliin.
Mä en tiedä, se erottuuko se tuosta kuvasta, mutta mä nyt satun tietämään, että siinä semmonen on. Mutta tää kalaruotokuviokin on yleensä semmonen, että sitä ei välttämättä oo. Ja ensimmäinen maininta Martinin huonoista puolista. Martinin puukkotehtaan ja teollistumisen myötä Pekanpään puukkojen kysyntä käytännössä romahti Lapin seudulla. Ihan totaalisesti. Ja Armas Hartikka on näitä tehnyt ihan tähän 2000-luvulle asti, ollen oikeastaan Inkerosen ohella viimeinen puukkoseppä, joka näitä on tehnyt työksensä. Ja en tiedä, onko Armas Hartikka enää edes elossa, mutta sen mä tiedän, että se on viimeistään 2014 lopettanut Pekanpään puukkojen tekemisen. Jussi Luoman yksityiskokoelmissa on 2 tollasta Hartikan tekemää puukkoa, joita on siis pitänyt itse kädessä. Armaksen isä Joel Hartikka teki kanssa koko ikänsä Pekanpään puukkoja vielä ennen kuin Marttiini tuli ja tuhosi tämän puukkomallin. Ja sitten on lisäksi vielä Iisakki ja August Mäkitalo 1850-luvulta alkaen, jotka tiedettävästi on tehnyt tätä kyseistä puukkotyyppiä. Ja Pekanpään puukko on tosiaan, niin kuin sanoin, niin tämä on niin kuin Tornionjokilaakson alueelta Pekanpään kylästä nimensä mukaisesti tullut ja siellä saanut niin kuin tämän muotonsa. Tarina kertoo, että tämä tuohilappo olisi kuulemma tullut sen takia kahvan materiaaliksi, että se pysyi hyvin tukkimiehillä. Et jos kävi huonosti ja puukko vaikka lipsahti kädestä, niin väittivät, että toi tuohipää sitten kelluisi riittävän hyvin, että sen kerkiäisi vielä napata siitä ennen kuin se uppoaa sinne pohjaan asti. Oikeasti se ei kellu niin hyvin. Mä kokeilin. En hukannut sitä puukkoa, se oli ihan vaan altaassa testattu. Mutta näin ne väittää, että siitä se johtuisi. Ei pidä paikkaansa. Onko siinä parempi pito, jos on märkä sitten puukkoa? Hyvä kysymys. Voi olla, koska koivun tuohihan on lähtökohtaisesti tosi hyvä ja pitävä materiaali, niin voisin kuvitella, että tämä pitää märkänäkin paremmin. Hyvä. Hypätään Tornionjoesta Kainuuseen. Hyrynsalmi. Tommi Puukko. Urho Kaleva Kekkosen lemppari. Tommonen kaveri kuin Kalle Keränen kävi Fiskarsilla opiskelemassa sepäntaitoja ja taitoja valaa messingistä erinäisiä tuotteita. Ja hän kävi tämmöisen kaverin kuin Thomas Woodworthin opissa tuolloin 1860-luvun lopulla. Painakaa nimi mieleen, tää tulee myöhemminkin vastaan. Sitten mä kysyn kaikilta, että kuinka moni muistaa ja yksikään ei nosta kättä. Tommi Puukon yleisimmät tunnusmerkit on se, että siinä on suora terä. Siinä ei ole mitään keikkakärkeä, se ei kaara alaspäin, se ei kaara ylöspäin, vaan se terä on aivan suora. Ja tossa on määriteltynä vielä, tää on myöskin ainut puukko, missä ei ole suoria senttimetrimittoja tai mitään muuta, vaan tää on suhteittain määritelty tää puukon koko. Sekä kahvan, että terän, että helotusten. Ja sen takia mä en rupea näitä luettelemaan, koska ei kukaan noita kuitenkaan muista. Mielenkiintoista Tommi Puukossa on kuitenkin se, että toi kahvan profiili, eli jos me katsotaan puukkoa näin, niin tuo kahvan profiili on tosi ovaali. Verrattuna esimerkiksi Pekanpään puukkoon, joka on enemmän sylinterimäinen tai pullea, niin se on tosi ovaali. Ja se auttaa siihen, että se pysyy tosi hyvin esimerkiksi työstettäessä kädessä. Materiaaleja, mitä Tommi Puukossa tosi usein käytetään, niin kuin kahvan puolella, niin sieltä löytyy esimerkiksi koivun tuohi. Sitä käytetään tosi useassa paikassa. Mikä raidanjuuri? Mitäköhän mä oon ajatellut, kun mä oon ton kirjoittanut? Tarkoittaa varmaan jotakin jotain koivunraitaa tai jotain muuta sellaista. Ja visakoivu on kans tosi yleinen materiaali. Visakoivu on sellainen materiaali, mitä käytetään tosi paljon muutenkin puukkohommissa, koska se on esteettinen. Henkilökohtaisesti en kovin piittaa. Puukon tupesta, Tommi Puukon tupesta, se tuppi on aina musta ja siinä on aina punainen peili.
Nämä kaksi on ja pysyy. Niin kuin tossakin tupessa, niin näette heti, tupen peili on punainen ja tuppi on muuten musta. Paitsi sisäpuolelta, mistä sitä ei värjätä lähtökohtaisesti. Ja tää on yhteistä myöskin sitten Rautalammin puukon kanssa. Rautalammin puukossa kanssa tuppi on musta ja peili on punainen, mutta mennään siihen kohta myöhemmin lisää. Urkin lemppari, se lähetti eräälle sepälle tästä ihan siis kirjeen, että hänen mielestään Tommi Puukko on kaikista kaunein suomalainen puukkomalli. Olisiko ollut peräti Setti Keränen, jolle se lähetti, tai Kemppaisen veljeksille. Siinä on lisäksi muutamia kuuluisia seppiä. Merkittävimpänä mainittakoon Setti Keränen, joka kehitti siis Jääkäri Tommin. Ja Jääkäri Tommi Puukko on nimensä mukaisesti alun alkaen jääkäreille lahjana annettu puukko, mikä poikkeaa tästä Tommi Puukon normaalista mittasuhteesta. Ja se poikkeaa siitä sillä lailla, että siinä on huomattavasti pitempi terä. En tiedä tarkkoja mittasuhteita enkä sitä pituutta, tiedän vaan sen, että siitä on olemassa sellainen. Siitä on vielä olemassa lisäksi semmoinen juhlatommi, joka on aika moderni ilmiö, jossa sitten taas nuo helotukset on poikkeukselliset. Ne on niin sanotusti fasettihiotut. Siitä tulee esimerkkiä myöhemmin. Ja fasettihionta on taas yksi tapa vaan koristella puukkoa. Kysymyksiä näistä 3 puukkotyypistä tähän mennessä? Se missä näkynyt sitä palkua terässä. Ei oo, koska niitä ei ole vielä näissä tehty. Hyvä. Mennään eteenpäin. Päästään taas mun spesialiteettialueelle. Härmä. Härmänpuukko. Ensimmäisenä kerrottakoon kuvista. Vasemmalla ylhäällä on niin sanottu härmän mahatuppipuukko, joka on ajoitettu sinne 1800-luvun alku, 1700-luvun loppu. Tämä on sillä lailla poikkeuksellinen tuppityyppi, että tästä ei pystytä varmuudella sanomaan, että onhan tämä niin kuin oikeasti niin kuin härmänpuukon tuppi, mutta on hyvin todennäköistä, että tämä on härmänpuukon tuppi siltä ajalta, koska Vöyrissä tehtiin tämän tyylisiä puukon tuppia silloin aikoinansa, ja härmä ja vöyri sattuu olemaan hyvin liki toisiansa. Ja tämä kuitenkin eroaa vöyrinpuukosta tosi paljon, tai vöyrinpuukon tupesta tosi paljon, niin on hyvin todennäköistä, että vöyristä on valunut semmoinen tuppityyli, jota on sitten muokattu, ja sitä on muokattu vähän lisää, ja sitten kun sitä on muokattu vähän lisää, niin me ollaan päästy sitten tollaiseen malliin. Ja sitten siinä on vasemmalla alhaalla toinen kuva Antti Rannanjärven tekemästä 2-neuvosesta härmänpuukosta, jollainen meillä on täällä myöskin livenä, niin me huomataan, että se puukko on aika paljon muuttunut tässä 200 vuoden aikana. Hyvä. Nykyisenlaiset härmänpuukot on siis tosi koristeellisia puukkoja. Ne on tosi runsaasti helotettuja ja erittäin vahvasti kruusattuja. Kruusauksella tarkoitetaan helotuksen koristekaiverruksia. Tämän mä kysyn pistokokeena sitten esityksen jälkeen. Mitä tarkoittaa kruusaus? Ja nyt mä otan tästä taas esimerkkinä Rannanjärven puukon. Niin meillä on ylähelassa, meiltä löytyy aivan älytön määrä kruusauksia, ja Rannanjärven puukoille spesiaalina puukon takapuolelta löytyy tupla R-logo. Alahelassa meillä on taas hirvittävä määrä erinäistä kruusausta molemmin puolin. Siinä ei sinällänsä mitään erikoista. Mutta mikä tästä tekee erikoisen, on sitten tämä puukon tuppi. Koska härmän puukko on ainut puukkomalli, mistä löytyy sivuvasket. Eli niin sanottu sivuhelotus. Nykyisistä puukkomalleista tarkennetaan sen verran. Lisäksi tässä on sekä ylähela, keskihela että alahela. Ja näin runsaasti heloteltua puukkotyyppiä ei vaan ole. Yksinkertaisesti. Ja sielläkin hirviä määrä kruusausta jokaisessa helassa, mitä vaan on, pois lukien sivuvasket, missä ei ole mitään erikoisempaa. Ja Rannanjärvelle spesiaalina juttuna, täällä on aina vuosiluku, koska se on tehty, niin se on kans kruusattuna tänne. Sekä Rannanjärvelle erikoisena juttuna on puukon kahavan nokiraidat.
ja niitä on aina 3 kahvassa. Näkyyhän tää muuten kaikille. Tämmönen tyhmä ajatus tuli mieleen. Niitä löytyy aina 3, niitä nokiraitoja siitä kahvasta, jos niitä on maalattu. Rannanjärven puukkoja löytyy myöskin ihan koivukahvaasena, mutta ne on harvinaisempia. Lisäksi puukon ylähelasta löytyy myöskin tommonen harjanne, mikä on yleensä hyvin blankko, siinä ei ole mitään erillistä koristelua. Ja verrattuna kauhavan puukkoon, josta myöhemmin lisää, niin tää on pikkasen pidempi pituudeltansa ihan kaiken kaikkiaan. Ja tässä on myöskin suora hamara. Että ei minkäänlaista keikkaa mihinkään suuntaan, vaan aivan tikkusuora. Luoman Jussia lainaten, tää on tehty tappamaan. Ja terässä ei ole minkäänlaista ylimääräistä kourua tai veriuraa. Ei mitään turhaa koristelua, koska ei veriuralla kukaan mitään tee. Ja tää on myöskin vähän leviämpi tää terä verrattuna kauhavalaaseen puukkoon. Niitä voidaan katsoa kohta myöhemmin lisää. Joo. Siinä on sitten mainittuna taas muutama kuuluisa vanha puukkoseppä. Ensimmäisenä mainittakoon Erkki Rannanjärvi, joka on just sen Antti Rannanjärven, sen Häijy Antti Rannanjärven serkku. Ja siitä suoraan Erkki Rannanjärven alenevassa polvessa aina Antti Rannanjärveen asti. Jorma Rannanjärvi ja Antti Rannanjärvi olivat siis veljeksiä, joista Jormasta aika jätti jo muistaakseni 2004. 2000-luvun alkua se kuitenkin oli, ja Antti Rannanjärvi tosiaan kuoli tässä ihan tammikuussa 2024. Ja mä oon tosiaan saanut oman puukkoni Antti Rannanjärveltä 2021, valmistumisvuosi. Myöskin Kustaa Lammi, tää Kauhavan kuuluisa puukkoseppä, on tehnyt härmänpuukkoja, ja nykyään Iisakki Järvenpää osakeyhtiö tekee härmänpuukkoja, mutta ei Rannanjärveä ja Iisakki Järvenpäätä voi laittaa edes samaan pöytään saman päivän aikana. Ne on niin eri maailma laadullisesti. Toinen on tehdaspuukko. Totta kai se on erilainen. Kysymystä härmänpuukosta. Ei. Jos mä nyt pyydän teitä erottamaan härmänpuukon ja Pekanpään puukon, niin onnistuuko? Hyvä. Loistavaa. Mennään Härmän naapuripitäjään. Kauhava. Tää on valehtelematta Suomen kuuluisin puukkotyyppi. Tää on niin kuuluisa puukkotyyppi, että kun me puhutaan puukosta, niin termi kauhavalainen kuvaa puukkoa. Te olette varmasti kaikki kuullut puhuttavan johonain vaiheessa, että joku kauhavalainen sillä oli kärjestä tai jotain muuta vastaavaa. Niin tää on niin merkittävä osa puukkokehityshistoriaa. Terä on kohtuullisen kapea, noin yhden aikamiehen kämmenen mitta, kahva toinen samaa, eli noin 10-11 senttiä, niin kuin aikaisemmin sanottu. Tuppi on huomattavasti ohuempi ja vaatimattomampi verrattuna härmälääseen. Niin kuin me äsken katsottiin, siellä oli mahatuppia, joka oli mahtaileva ja komia. Ja nyt jos me verrataan 80-luvun härmänpuukkoa, ei kun kauhavan puukkoa, ja 21 härmänpuukkoa, niin kyllähän tää härmänpuukko on niinku kaikin puolin isompi, paksumpi ja koreilevampi verrattuna kauhavalaaseen. Tää on paljon siistimpi, vaatimattomampi, vaikka tääkin on koristeltu. Ja tää on vielä oikein niinku yberkoristeltu malli, kun tää on sorkoupotuspuukko. Ja näissä kauhavalaasissa ei ole aina tätä ylähelaa, mikä esimerkiksi härmänpuukosta löytyy aina, eli tätä puukon tupen suussa olevaa helaa. Sitä ei aina löydy, mutta alahela löytyy noin 95%. Käytännössä siis aina. Mitäs muuta mä oon tuohon kirjoittanut? Kahvamateriaaleja on monia, mutta yleisimmät mitä käytetään on visakoivu ja koivun tuohi. Niistä ei sen enempää. Korumalleissa, mitä multakin löytyy monta, niin sorkoupotuskuviot on tosi yleisiä. Ja sorkoupotuskuvioista sen verran, että puukkosepälle sorkoupotuskuvio on uniikki. Sä pystyt siis määrittämään sorkoupotuksen perusteella, että kuka seppä tämän on tehnyt. Ja nyt te mietitte, että mikä on sorkoupotus, mikä on erittäin hyvä kysymys, koska mä en ole kertonut sitä. Sorkoupotuskuvio on
koivun tuohikahvaan pakotettua metallisorkoa, mikä nakutellaan hyvin varovasti vasaralla 1-3 millin syvyyteen, ja sitten lopuksi viilalla hiotaan loppuun ja mahdollisesti sitten se kahva lakataan. Äärimmäisen vaikea taito tehdä tosi hyvin ja äärimmäisen aikaa vievä projekti. Tähänkin Kustaa Lammin tekemään sorkoupotuskuvioon on käytetty noin 300 metallisorkopalaa, niin voitte kuvitella, että kun 80-vuotias faari rupeaa tämmöistä kuviota tekemään, niin kuin Lammi oli tätä tehdessään, niin siinä menee muutama päivä, muutama aika. Lammi on sanonut, että puukon tekee viikossa ja sorkoupotukseen menee toinen mokoma. Moderneista puukkosepistä mainittakoon esimerkiksi Jari Liukko, joka on kans tehnyt paljon sorkoupotuskuvioita ja silläkin on mennyt pitkiä aikoja niiden kanssa. Kauhavalaasissa tulee ensimmäisen kerran nyt vastaan sitten kanssa tää palkoterä, niin kuin tuossa vasemmalla ylhäällä mun omasta kokoelmasta tänään paikalla oleva Jaakko Hannukselan sorkoupotettu nuppipääkauhavalaanen. Niin sieltä löytyy palkoterä, eli sitä terottamatonta osaa. Ja se on ihan täysin estetiikkakysymys. Nykypäivänä tuohon aikaan se oli helpottava työn asia. Ei mitään sen erikoisempaa. Kauhavalaanen puukko on myöskin sillä lailla kuuluisa, että esimerkiksi perintöruhtinaan puukko, eli silloiselle perintöruhtinaalle Venäjän tulevalle tsaari Nikolai toiselle Iisakki Järvenpää teki tällaisen kuuluisan puukon, joka nimettiin myöhemmin perintöruhtinaan puukoksi. Ja sitten myöhemmin, kun hänestä tuli tsaaria, sitten hän sai keisarinna Aleksandran viereensä, niin sekä Iisakki Järvenpää että hänen serkkunsa Juho Kustaa Lammi tekivät sitten tämmöisen kaksneuvoisen keisarin puukon. Ja se oli aikansa niin kuin taiteellinen, kaunis aikaansaannos, ja tästä syystä Iisakki Järvenpäätä ja Juho Kustaa Lammia kutsuttiin sitten tästä päivästä eteenpäin keisarin puukkosepiksi. He saivat tällaisen arvonimen ainoina ihmisinä Suomessa, todennäköisesti ainoina ihmisinä koko maailmassa. Se oli niin vaikuttava puukko. Sitten muita kuuluisia puukkoja, kun puhutaan kauhavalaasista, niin John F. Kennedylle on viety ihan tuliaslahjana kauhavalaanen hevosenpääpuukko. Mallia Iisakki Järvenpää osakeyhtiö, mutta on kuitenkin. Ja tästä on olemassa siis ihan lehdistökuva, mihin Kennedyllä on se puukko siinä Valkoisen talon pöydällä, kun se kirjoittaa jotakin tärkeitä papereita. En tarkemmin tiedä siitä kuvasta. Oikealla ylhäällä on tommonen ruma, huonokuntoinen kauhavalaanen, missä on sitten tämmönen galaliittikahva. Galaliittihan on siis maitoproteiinista tehty muovi, joka näkyy siinä, että se sitten hajoaa ajan kanssa. Ja tässä on myöskin nyt mallina semmonen ylähela, missä on puoliponsi. Et jos tämä nyt ottaisi selventäisi vähän paremmin kuin mun selityksistä, että mitä se puoliponsi tarkoittaa. Hyvä. Sitten muutamia kuuluisia puukkoseppiä ja niiden kuuluisimpia saavutuksia on tuossa mainittuna. Lisäksi niitä en rupea käymään sen enempää muuta kuin sen, että Iisakki Järvenpäähän on siis perustanut nykyisen Iisakki Järvenpää osakeyhtiön. Ja tämä on ainut puukkotehdas, mikä on elänyt sotienkin ylitte, ja tekee töitä vielä tänäkin päivänä. Siitä ei sen enempää. Mä voisin Kustaa Lammista esimerkiksi puhua vaikka koko loppupäivän, mutta te ette halua kuunnella sitä räpätystä. Eikä siinä ole mitään järkeä puhua. Ollaan päästy nyt Pohjanmaalle, niin nyt on hyvä hetki hypätä takas itärajalle. Savoon Rautalammille. Rautalammin puukko, erityisesti kauhavalaasesta puukkotyypistä puukkomallia saanut puukko, koska tämän puukkotyypin kehittäjä Emil Hänninen kävi hakemassa oppia puukkojen tekemiseen Pohjanmaalta. Tämä on taas vähän sirompi kuin kauhavalaanen, mutta erot on niin pieniä, että niitä ei niin kuin harjaantumattomalla silmällä niitä ei huomaa niitä eroja.
Mutta se, mistä tämän tunnistaa, on se, että tässä on aina ylähela tommonen nuppipää. Tarkoittaa sitä, että se ei ole mikään elukka tai härmälääseen tyyliin niin kuin hirveän korkealle nouseva, vaan se on tommonen nuppi. Alahela on ainakin modernia kauhavalaasta alahelaa pidempi, mutta sitten taas helotuksia sekä ylä- että alahelaa koristellaan huomattavan paljon vähemmän verrattuna kauhavalaaseen. Tiedä sitten miksi, mutta näin tehdään. Tässä on myös palkoterä, niin kuin aikaisemmin mainittiin, Mikko sieltä sanoi hienosti, että palkoterää ei ollut vielä löytynyt, ja sitten kun päästään Kauhavalle ja Rautalammille, niin sitten niitä rupeaakin löytymään, koska ne ammentaa toisistansa tosi vahvasti. Mutta tästä löytyy myöskin ihan koko matkalta tehtyjä teriä, niin kuin näistä vanhoistakin puukoista, että Emil Hänninen esimerkiksi on tehnyt molempia plaatuja. Ja tämä Rautalammin puukon tuppi on hyvin poikkeuksellinen. Tämä on tommonen kolmiulotteinen. Tarkoittaa sitä, että se tupen lesta, joka antaa sille peilille muotoa, niin sitä lestaa otetaan ja muovataan siten, että se antaa tuolle ryhtiä ja vähän sellaista mahtailua samaan tyyliin kuin vaikka härmänpuukossa. Tulee pikkasen sellainen ylyvämpi fiilis. Ja tämä on ainut lesta ja ainut puukkotyyppi, missä tällaista lestaa käytetään. Rautalammin tunnistaa viimeistään siitä. Tupessa saattaa olla hela, sekä ylä- että alahela, mutta yleisempää on, että siinä ei ole minkäänlaista helaa siinä puukon tupessa. Ja tämä Emil Hännisen puukko, mikä tässä on, niin tämä on niin tyyppi esimerkki Rautalammista kuin olla ja voi. Ja lisäksi tästä on kahdenlaista mallia, on niin sanottu tavan malli ja korumalli. Ja korumallissa käytetään koivun tuohta, samalla lailla kuin kauhavalaisessa korupuukossa. Ja tähän on myös tehty sorkoupotus, ja Rautalammin puukkoon perinteisesti tehdään kielokuvioinen sorkoupotus, ja se on aina kielokuvioinen, mitä siihen tehdään. En tiedä miksi, mutta se on kaikessa yksinkertaisuudessaan tosi siisti ja nätti kuvio. Tykkään. Hirviän esteettinen, hirviän hieno. Muutamia puukkoseppiä taas mainittuna Rautalammin puukosta. Oleellisimpina sanoisin Emil Hännisen, joka kehitti tämän puukkomallin 1800-luvulla, sekä uusista puukkosepistä Arto ja Jari Liukon. Arto Liukko ollessa isä ja Jari Liukko hänen poikansa. Ja mä haluaisin tosiaan omiin kokoelmiini Arto Liukon tekemän Rautalammin korupuukon, niin sit mä voisin sanoa oman kokoelmani olevan valmis. Se on hieno, se on nätti ja se hyvin vahvasti linkittyy Pohjanmaahan, vaikka ollaankin Savonmaalla. On oikein hieno. Kysymyksiä Savon ainoasta puukkotyypistä? Ei minkäänlaisia. Siirrytään eteenpäin. Toijala, tai tarkkaan ottaen tätä voisi sanoa myöskin Jämsänkosken puukoksi. Tämä on tosi poikkeuksellinen, ja jos tämmöisen puukon näkee maailmalla tai Suomessa, niin tämän tunnistaa aina. Ja se johtuu siitä, että tämä puukon tuppi on metallia. Ja tällaista ei ole muuta Suomessa ollenkaan. Tarinoiden mukaan ensimmäiset puukot, jotka näytti Toijalan puukolta, niin tarinoiden mukaan niitä ollaan tehty jo Jämsänkoskella, ennen kuin Toijalan puukko sai nimensä toijalaisen Flinkin suvun mukaan. Mutta tähän mä en pystynyt tarkempaa lähdettä kertomaan, niin en tiedä. Voi olla, että pitää paikkansa, voi olla, ettei. Toijalan puukon tunnistaa tosiaan siitä, että se tuppi on metallia, mutta tuossa tupen peilin kohdalla näkyy nahka, mitä tuolla tupen sisällä menee ihan ympäriinsä. Eli se on käytännössä nahkaa ja metallia se puukon tuppi, mikä on tosi poikkeuksellista, koska niin kuin mä oon tähän mennessä olette nähnyt ja huomannut, niin sehän on järjestään aina nahkaa ja puuta, tai nahkaa ja muovia. Tuppeen on tehty jonkun verran koristelukuviota, eli kruusauksia, mutta niiden määrä on suhteellisen pieni, varmaan johtuen siitä, että se on ollut melko työlästä tehdä tuollaiseen metallituppeen. Ja sitten lisäksi joissain tapauksissa ton tupen suussa näkyy fasettikuviointia, ja joskus, tai melko usein,
sitä näkyy myöskin sitten puukon ylä- ja alahelassa. Ja nyt tässä vaiheessa tulee se kysymys, että mitä on fasettihionta. Niin se tarkoittaa tuollaista monikulmaasta hiontaa, että siitä ei yritetäkään tehdä ympyrää, mutta se ei ole myöskään nelikulmio, vaan olisikohan toi nyt sitten vaikka joku 20 kulmio, toi ylähela niin kuin muodoltansa. En osaa sitä tarkkaan sanoa. Hamara on suoraselkäinen, suora, siinä ei ole mitään heiluntaa suuntaan tai toiseen. Ja muuten kahvamateriaali on yleensä koivua, joskus luuta, ja terästä itsestään ei pysty sanomaan mitään muuta kuin sen, että se on ihan peruspuukon terä. Voi olettaa, että koska kyseessä on ollut hirviän tollainen ruukkitehtaiden läheisyydessä kuulemma kehittynyt puukkotyyppi, niin voisi olettaa, että teräkin on ollut hyvä. En tiedä. Näitä on käytännössä elämän aikana tai tässä aikojen saatossa tehnyt käytännössä pelkästään Flinkin suku. Ja myöhemmin historiankirjat kertoo, että se Flinkin suku muutti nimensä muotoon Vahtera, mistä se muuttui myöhemmin muotoon Vahtera. Ja Kalle Flink esimerkiksi ja Lauri Vahtera, niin muistaakseni näiden jäljet johtaa lopulta Turkuun ja Turun seutuville. Lisäksi Kustaa Lammi on tehnyt jonkun verran Toijalan puukkoja, mutta niistä mä oon nähnyt vain kuvia. En oo ikänä nähnyt livenä sellaista, vaikka kovasti kyllä tahtoosinkin. Mulla ei ole Toijalan puukkoa kokoelmissa, ja vaikka mä löytäisin sellaisen, niin mä en sitä haluaisi. Se ei kuulu mun skouppihin millään lailla. Hyvä. Kysymyksiä Toijalan puukosta? Minkä takia se ei kuulu sun kokoelmiin? Minkä takia se ei kuulu mun kokoelmiin? Mun puukkokokoelmat keskittyy kauhavalaasiin ja kauhavavaikutteisiin puukkoihin. Sen takia Rautalammin puukko puuttuu. Jatketaan matkaa. Siirrymme Satakuntaan. Kokemäen puukko. Ja nyt me nähdään tästä saman tien kuvasta, että kyseessähän on hyvin vaatimattoman näköinen ja yksinkertaisen oloinen puukko. Tässä ei lähtökohtaisesti ole tupessa eikä puukossa minkäänlaista helotusta. Mutta se ei sitä mihinään nimessä pahenna. Puukon kahva on yleensä visakoivua ja ylähelan sijaan siinä on tommonen pieni, miksi nyt sanois, kraatteri tossa kahvan päässä. Ihan estetiikkasyistä. Onhan se nyt hienon näköinen, kun sieltä vähän nousee niin kuin pirun sarvet ylhääpäin. Terä on suora, melko kapea. Ruoto jää kahvan sisälle kokonaan. Tässä on tämmöistä vanhan mallin maasepän puukon fiilistä. Siinä mielessä, että sitä ei edes yritetä sitä ruotoa tehdä niin kuin koko kahvan mitalta. Puukon tuppi, musta tai ruskea ja kevyesti koristekuvioitu. Tossakin kuvassa näkyy pikkasen tommoista vanhaa painallusta noissa kuvioissa. Ja tää on hyvin tyypillistä Kokemäelle. Äärimmäisen hyvä käyttöpuukko ollut ja on vielä tänäkin päivänä, että ei sillä lailla ei mihinään nimessä käy soimaamaan, vaikka se ei niin kuin ole näyttävä. Se on hyvä, se on toimiva. Ja tässä niin kuin toi puukon kahva lähtökohtaisesti muovataan enemmän niin kuin tekijänsä käteen sopivaksi kuin esimerkiksi vaikka johonkin tommipuukossa, missä se on määrätty, että se on aina ovaali. Siinä on taas muutama kuuluisa puukkoseppä, joka on tehnyt Kokemäen puukkoa ihan joko täysaikaisena tai osa-aikaisena, mutta valitettavasti nykyisistä sepistä en tiedä kenenkään tekevän tätä perinnemallia enää. Ehkä joku päivä Matti Keskiniemi sitä tekee. Nähtäväksi jää. Kysymyksiä Kokemäestä? Ei. Hyvä. Siirrytään eteenpäin. Ja puhutaan puukkotehtaista. Niin kuin me nyt tänä päivänä tiedetään, niin meillä on oikeastaan enää Iisakki Järvenpää osakeyhtiö ja Martinin puukkotehdas, joka ottaa ja puukkoja tekee. Niin kuin tällaisia isoja ja merkittäviä puukkotehtaita. Paljon pieniä on vielä siellä täällä, mutta mä nyt keskityn muutamaan pienempään. Kuvista vasemmalla alhaalla Kustaa Lammi, museoviraston dokumentista otettu Mauri Frontin
dokumentti Puukko. Kannattaa katsoa, se on semmoinen 15-20 minuutin pätkä Kustaa Lammista ja Kauhavan Puukosta. Oikein mielenkiintoinen pätkä katsoa. Yläpuolella maalaus Iisakki Järvenpäästä ja Iisakki Järvenpään oikealla puolella on sitten taas Janne Marttiini. Ja lähdetään puukkotehtaita käymään läpi. Päästään joskus kotiakki. Ensimmäisenä lyhyesti näistä ruukkitehtaista, mistä mä mainittin aikaisemmin. Ensimmäiset ruukkitehdaspuukot on tehty tiedettävästi Fiskarsissa 1830-luvun tienoilla. Ja kun mä puhun tässä nyt nykyisestä mallisarjasta, niin mä puhun siitä mallisarjasta, mikä 80-luvulla vielä tiedettiin, kun puhuttiin ruukkipuukoista. Ruukkitehtaiden puukoista, eli Fiskarsin puukoista. Ja se mallisarja kehittyi noin 1840 tämmöisen ulkomailta tulleen kaverin kuin Edward Hillin toimesta. Hän toimi siinä pääsuunnittelijana, jonka takia ruukkipuukoissa näkyy tosi vahvasti eurooppalainen, brittiläinen niin kuin tatsi siihen, että minkä näköisiä veittien ja puukkojen kuuluu olla. Siitä huolimatta ne menee täysin puukkojen kategoriaan, minkä takia mä oon ottanut ne tähän touhuun mukaan. Myöhemmin Thomas Woodward, kuinka moni muistaa nimen? Yksikään käsi ei nouse, ai Sampe. Thomas Woodward, eli kaveri, josta mä mainittiin Tommi-puukkojen yhteydessä, niin hänen mukaansa muuten nimettiin Tommi-puukko. Niin hän sitten toimi Fiskarsilla jonkun aikaa hommissa, josta sitten hän siirtyi 1875 Hackmannille Nurmeen tekemään hommia. Ja näihin aikoihin, tai vähän myöhemmin tästä, siinä 1890 kehitettiin tämmöinen Bessemer-teräslaatu, mitä ruvettiin käyttämään tosi paljon ruukkitehtailla puukossa. Ja se oli ymmärtääkseni, tämä on taas ihan vaan ymmärryksen varassa, niin ymmärtääkseni sellaista kohtuu helposti muovattavaa terästä, mitä oli helppo sitten käyttää ja jalostaa eteenpäin. Ruukkitehtaiden puukoissa nähdään tosi paljon mielenkiintoisia kahvamateriaaleja, niin kuin esimerkiksi ebenpuuta ja kookospuuta. Ja ebenpuu on esimerkiksi tosi hyvä materiaali sen takia, koska siihen tehtiin paljon kaiverruksia. Sitten siis puukon kahva kaiverrettiin täyteen kaikkia hienoja ja siistejä kuviointeja, kun taas sitten nämä pohjalaiset puukkosepät kaiverti nimenomaan niihin messinkihelotuksiin ja näihin niitä omia kruusauksiansa. Tästä tulee esimerkiksi tosi suuri ero ruukkipuukkojen ja suomalaisten puukkojen välillä. Ja merkittävää ruukkitehtaiden puukosta mainittakoon, että esimerkiksi Hackmannin tuotannosta käytännössä 70-80% meni Venäjälle siihen aikaan. Ja sitten johonain vaiheessa se Venäjän homma sakkas, minkä takia jouduttiin lyömään Nurmen tehtaalla pillit pussiin hetkeksi aikaa. Kaikki ne vanhat työkalut siirrettiin Sorsakoskelle ja sitten tuli 1891, mihin hommaa ruvettiin pikkuhiljaa käynnistämään uudestaan. Ja Hackman Sorsakoske toimi pitkälle 1900-luvulle, vieden vieläkin suurimman osan tavaroistaan Venäjälle, mutta jättäen myöskin Suomeen jonkun verran tavaraansa ja puukkojansa. Yes. Jos Hackmannissa ja Fiskarsin puukoissa ei olisi niitä leimoja, että kumman tekemää ne on, niin niitä ei käytännössä erottaisi toisistaan mitenkään päin. Ne on niin samanlaisia keskenänsä. Ja hyvin todennäköistä on, että koska Edward Hill ja Thomas Woodward oli samalta seudulta kotoisin ja tekivät myöskin hyvin paljon niin kuin sattuneesta syystä yhteistyötä, niin on hyvin todennäköistä, että niiden yhteistyöllä ja visiolla siitä, millainen puukon kuuluu olla, niin se ohjasi hyvin vahvasti ruukkitehtaiden puukkosuunnittelua. Ja sitten kun tuli sodat, erityisesti jatkosota ja Lapin sota, niin ruukkitehtaiden puukkojen kysyntä hiljeni pikkuhiljaa, ja 2000-luvulle tullessa niitä ei ole tehty enää ollenkaan. Siinä oikealla oleva kuva ei ole tyypillinen ruukkitehdaspuukko, mutta se on Hackmannin tekemä puukko. Kyseessä on Tapio Virkkalan suunnittelema puukko. Onko Tapio Virkkala nimenä tuttu? On, hyvä. Jukka Kemppinen hänen Puukot-kirjassaan kirjoittaa tästä puukosta, että tämä on äärimmäisen kaunis ja painava paperipaino, mutta puukoksi tätä ei voi sanoa.
Jussi Luoma on pitänyt tuollaista puukkoa kädessään ollessaan Kustaa Lammin luona, ja Kustaa Lammi antoi sille tämmöisen Tapio Virkkalan prototyypin, ja kysyi sitten Jussilta, että Virkkala antoi tämän mulle, kerro mitä tässä on vialla. Näillä sanoilla. Terä on rosteria, se on liian kova, niin kuin tässäkin museoviraston yksilössä te näette, että terästä löytyy hirviä määrä koloja, ja kahva on käytännössä kolmion muotoinen. Se on hyvä yhdenlaiseen liikkeeseen, mutta tällä oli sellainen vaikutus, että esimerkiksi Norjassa tehdään tänäkin päivänä hyvin paljon samannäköisiä puukkoja. Eli vaikka tämä ei puukkona ollutkaan menestynyt, niin taideesineenä tämä oli hyvinkin onnistunut, koska tätä ruvettiin kopioimaan. Totta kai se on aina onnistuneen taideesineen merkki. Itse en omista tällaista, enkä kyllä rehellisesti halukkaan omistaa, mutta haluaisin päästä kokeilemaan, että miltä tämä tuntuu käteen. Onko tämä oikeasti niin huono, kun annetaan ymmärtää? Hyvä. Ruukkitehtaista siirrytään takaisin Lappiin. Janne Marttiini, 28 perustettu puukkofirma, jonka tavoitteena oli alun alkaen tehdä erinomaisia käyttöpuukkoja. Erittäin hyvä tavoite, ja siinä alun alkaen onnistuttiinkin. Marttiinin puukot tunnettiin alun alkaen Suomessa tosi hyvästä terästään. Se pystyi, ja sen kanssa ei tarvinnut murehtia siitä, että se mihin vaiheessa niin kuin katkeisi. Marttiini panosti tosi paljon ulkomaanvientiin, mikä ei näkynyt Suomen maalla minään muuna asiana kuin siinä, että se tehdas laajenti. Ja se laajenti paljon. Siis Marttiinin tehdas on ollut ihan älyttömän iso puukkotehdas vielä 80-luvullakin. Esimerkiksi 60-luvulla USAhan pelkästään vietiin 400 000 fileointipuukkoa, ja Marttiinilla oli puukkomyyntiä 15 maahan. Vertailun vuoksi Lammin puukkotehtaan tuotteita on koko Kustaa Lammin elossaolon aikana viety 30 eri maahan. Eli ja tämä on nyt vain 60-luvusta. Ja siinä vaiheessa Marttiini oli vasta kasvamassa. Eli Marttiinin homma oli tosi isoa. Niin kuin ihan oikeasti isoa. Sitten Marttiinin ehkä kuuluisin tuote Ilvespuukko. Olette varmasti jonain vaiheessa kuullut viimeistään tämän mun monologin aikana. Niin se tuli tunnetuksi siitä, että siinä oli erinomainen terä, ja Ilvespuukko on käytännössä muokkaamattomana tuotannossa vielä tänäkin päivänä Marttiinilla. Se on halpa, se on helppo, ja siinä on lähtökohtaisesti hyvä terä. Ja Marttiinia on myöskin kiittäminen puukkojen sarjatuotannon edistämisestä. Se on ensimmäisiä puukkotehtaita Suomessa, missä käytettiin esimerkiksi konevasaraa alasimen ja vasaran sijaan. Ja Marttiinin tiedetäänkin sanoneen, että pakkohan tätä on jotenkin edistää tätä hommaa. Ja ymmärrän kyllä, jos hommaa halutaan laajentaa, niin pakko sitä on jotenkin kehittää. Sitten se etti yleisestikin niin kuin materiaaliseoksia, joilla saataisiin paremmin sarjatuotettua puukkoja. Eli Marttiini ei mihinään vaiheessa yrittänytkään olla sellainen seppämäinen tekijä, joka tekisi hienoja, kauniita käsitöitä, vaan sen tavoite oli tehdä hyviä, käytännöllisiä, sarjatuotettuja tuotteita, että se voisi myydä niitä halvemmalla enemmän. Ja 2005 alkaen tehdas on ollut Marttiini vain nimeltään, kun Lauri Marttiini siirtyi eläkkeelle ja myi koko tämän tehtaan Rapalalle. Ja tänä päivänä Marttiinin tuotantohan on, no se on oikeastaan puukkojen kasaamista, niin kuin Iisakki Järvenpää osakeyhtiölläkin. Terät tulee ulkomailta, ja aika pitkälti kaikki niin kuin käsityö tehdään tuossa Suomenlahden toisella puolen Virossa. Sitä myöden Marttiinin laatu on myöskin tippunut aika merkittävästi, ja mä en ole yhtään vuoden 2010 jälkeen tehtyä Marttiinin puukkoa nähnyt, en uutta enkä käytettyä, mistä mä voisin sanoa, että tässä on muuten hyvä terä. Ne on sellaisia, että sä vuolet 3-4 kertaa, niin ne on saman tien tylsiä. Ei oo hyvä. Tulee vähän mieleen Fiskarsin nykyiset veittet, mitä ne myy tuolla keittiöveittiksi. Pari kertaa pilikot ja se on siinä se terä. Ihan pilalla. Harmi homma, koska Marttiinilla oli tosi hieno visio tehdä hyviä käyttöpuukkoja sarjatuotantona. Ja nyt se on käytännössä enää vaan sitä, että Marttiini on suomalainen nimenä ja se on puukkokasaamo sen sijaan, että se olisi puukkotehdas.
Harmi, mutta elämä on. Siirrymme Pohjanmaalle. Iisakki Järvenpää osakeyhtiö. Viimeinen toiminnassa oleva sotien jälkeinen suomalainen puukkotehdas. Ja Iisakki Järvenpää osakeyhtiön tilannehan on se, että nuo teräaihiot tuloo Saksasta. Ja ne sitten terotetaan ja tahkotaan täällä Kauhavan kirkolla. Ja kaikki helotukset ja tuohi ja nahka ja kaikki muu tuloo sitten Suomesta. Lähtökohtaisesti lähikunnista, lähipitäjistä, paitsi koivun tuohi taisi tulla Mikkelistä, jos mä en väärin muista. Joka tapauksessa Iisakki Järvenpää osakeyhtiöllä on valikoimassa useita tällaisia perinteisiä kauhavalaisia malleja, niin kuin esimerkiksi tämä kuvassa oleva nuppipääpuukko. Ja sitten niiltä löytyy lisäksi tämmöisiä erikoismalleja, jotka on suunniteltu mettästykseen, ja sitten löytyy härmänpuukko. Isot lainausmerkit, koska niin kuin mä sanon, niin Rannanjärvi on härmänpuukko, ei Iisakki Järvenpää. Se on hyvä, toisaalta hyvä, että niillä on se olemassa, mutta se on aivan eri kaliberia ton kanssa. Ja nykyään Iisakki Järvenpää osakeyhtiönkin omistaa Jarkko Haukkala ja Hannu Pennala. Et Järvenpään sukua on tässäkin vain nimessä. Se oli kans 2000-luvun alkua, kun Iisakki Järvenpään viimeinen niin kuin sukulainen tai alenevassa polvessa viimeinen kaveri otti ja myi sen tehtaan sitten pois itseltänsä. Ja sen jälkeen se on ollut vaan nimessä ja se on käynyt monta kertaa konkurssin partaalla. Mutta yllättäen ja onneksi laadusta tinkimättä toimintatapoja parantamalla ollaan saatu pidettyä firma pystyssä tekemässä voittoa. Ja siellä on tänäkin päivänä toistakymmentä työntekijää Järvenpää osakeyhtiöllä tekemässä näitä hommia, mikä on siitä huolimatta erittäin hieno asia. Siinä oli lyhyesti puukkotehtaista. Onko kysymyksiä? Ei minkäänlaisia. Ei minkäänlaisia. Lopuksi sanottakoon, että puukko on ollut merkittävä osa suomalaisten elämää pitkään. Se on ollut kauan sitä, niin kuin me ollaan nähty. Me tälleen lyhkäisesti käytiin semmoinen 700 vuotta puukohistoriaa, 300 vuotta hyvin niin kuin napsakastikin. Ja nykyään se on enenevissä määrin taideesine sen sijaan, että se olisi käyttöesine. Ja ehkä se on luonnollinen osa kehittymistä, kun meidän työt siirtyy koko ajan enemmän ja enemmän erikoistuville työkaluille sen sijaan, että me käytettäisiin yleistyökaluja ja opeteltaisiin käyttämään sitä yleistyökalua tosi taitavasti. Puukko kuitenkin elää vähintään henkisenä työkaluna ja vähintäänkin niin kuin termeissä puukotetaan koodia esimerkiksi. Puukotetaan suoraan kantaa, mutta toivottavasti ja mun henkilökohtainen nöyrä mielipide ja toive on, että joko tämän esityksen myötä tai jotakin muuta kautta tämä kulttuurihistoriallisesti tosi merkittävä ja vaikuttava työkalu löytäisi yhä useamman ihmisen käteen. Olkoon sitten vertauskuvallisesti tai ihan käyttöä varten tai sitten ihan johonkin muuhun käyttöön. Arvakkaapa kuka on kuvassa. Viiden pisteen vihje. Mahdollisesti luennonpitäjä, joo. Se on meikäläisen puukkopajasta Ylistarosta. Velipoika nappasi tämmöisen kuvan tuossa aikoinaan. Ahjo kuumana ja harjoittelin siinä lattateräksellä terän takomista. Oli hiki, pihalla oli 32 lämmintä ja tuo ahjo huutaa aika kuumana. Viime kesänä. Hyvä. Muutama kirjallisuusteos, mitä mä oon käyttänyt tämän esityksen rakentamiseen. Niin kuin mä sanoin, niin mä käytin tähän aivan älyttömän määrän tunteja. Ja lähdemateriaalia on ollut paljon. Ja lisäksi
koska aina hyvässä esityksessä on myöskin lähteet, niin mulla on myöskin jokaiselle kuvalle olemassa oma lähteensä. Nämä on kaikki otettu sellaisista paikoista, mistä näitä saa käyttää, eli lisenssiasiat on kunnossa, ei tarvitse murehtia. Siitä vielä viimeinen dia ja se on sitten siinä. Ai, täällä oli vielä kolmaskin. Katos. Niinpä se olikin. 20 kuvaa koko esitykseen mahdutettu kaiken kaikkiaan. Hyvä. Kiitos mielenkiinnosta.